Kosovossa on tehty sodan pahimpiin kuuluva joukkomurha. Jättifuusiossa syntyi maailman suurin matkapuheluja välittävä yritys. Tietokoneharrastajat tekivät nörtti-iskun Helsingin rautatieasemalle. Tehtiin tänään nörtti-isku. Tietokoneharrastajien nörttejä kaapissa -tapahtumalla haluttiin paitsi pitää hauskaa, myös tehdä nörttiyttä tunnetuksi. Miltä nörtit näyttävät, siitä seuraavaksi. Nuoret tietokoneharrastajat yllättivät tänään monta matkaajaa Helsingin rautatieasemalla. Tietokoneväki tunki itsensä ja tietokoneensa iltapäiväksi aseman säilytyslokeroihin. Tarkoitus on tiedottaa ihmisille siitä, että mitä verkossa voi tehdä muuta kuin surffailla pornosivulla ja niin edelleen. Että tällä kertaa tämä demonstraatio on tämmöistä reaaliaikaisesta keskustelusta. Nörttejä kaapissa -tapahtumalla nuoret halusivat myös tehdä itse nörttiyttä tutuksi. Tietokoneita harastavat nörtit kun tuntuvat olevan aivan oma rotunsa. Kai se on lähinnä sitä, että tekee mitä haluaa, välittämättä juuri hirveän paljon siitä, että mikä olisi ikään kuin se juttu, mitä pitää tehdä. Sillä jos ei tykkää olla pilottitakki päällä, niin ei tarvitse olla pilottitakki päällä. Voi pukeutua näin arkisin, jos huvittaa. Millaista siellä kaapissa oikein on? Täällä on hiukan ahdasta, mutta täällä ei ole loppujen lopuksi kauhean pimeätä ja täällä on ihan kotosa. Nörtti-iskun takana on Irti elämästä -yhdistys, eräänlainen nörttien etujärjestö. Ideana on nörttien välisten yhteyksien parantaminen. Ettei yhteydenpito jäisi pelkälle tietokonetasolle ja etteivät nörtit sulkeutuisi täysin lokeroihinsa. Aseman nörtti-isku ei ollut ensimmäinen laatuaan. Viime kerralla me vallattiin kaivopuisto, koska siellä on kuulemma niin kauhean kivaa. Aina perjantaisin, mutta huomattiin, että siellä oli kyllä tosi tylsää. Ja me lähdettiin sieltä pois ja jätettiin kaivari niille, jotka sitä kaipaa. Nörtit eivät, sillä iltahummailu ja kaljajuonin sijasta heille riittää tehokas tietokone ja epäterveellinen määrä kolajuomaa. God afton, det är dags för nyheter. En massavrättning har ägt rum i Kosovos. Tiotals kosovoalbaner har skjutits till döds. Svenska Folkpartiet öppnade valkampanjen med att anta ett valmanifest som inte med ett ord nämner utrikespolitiken. Datanördar trängde in sig på järnvägsstationen i Helsingfors. En grupp dataentusiaster, så kallade nördar, har under eftermiddagen formligen klämt in sig på järnvägsstationen i Helsingfors. Jippot kallade de Nördattack 99. I eftermiddags klämde nördarna in sig i förvaringsboxar med sina datorer och cola. Hej. Hej. Kan du berätta åt oss, vad är det riktigt den här nördattacken som ni har här? Ja, vi lever här i de här boxerna och vi pratar med varandra. På nätet då? Ja. Nördarna ville på det här sättet förklara för folk vad det betyder att chatta. Jag skriver här med mina datamaskiner och min far här. Här under? Under boxen pratar med mig. Men blir det lite trångt och obekvämt där? Nej, inte. Lite varmt. Vi frågade också vad nördarnas egen förening vill komma fram. Niin kun levittää nuorisolle tietoutta siitä, että on olemassa muutakin tekemistä perjantai-iltaisin kuin juoda hirveästi kaljaa ja yrittää olla mahdollisimman kova tyyppi. Voi ihan oikeasti tehdä mitä huvittaa. No mä tykkään tehdä itse kaikkia asioita. Esimerkiksi yksin kotona mun mielestä on ihan kiva rakentaa legoja, tehdä kaikenlaisia elektroniikkajuttuja, tehdä tietokoneella kaikenlaista. Mamman till en av nördflickorna berättade för oss att flickan får ungefär 150 datameddelanden dagligen. Trots att nätet tar upp det mesta av hennes tid är hon klassens primus. Men hon har inte haft tid att till exempel lära sig cykla, simma eller skida. Aseman säilytyslokeroihin muuttamalla sinne muutamaksi tunniksi. Ainoana seuranaan tietokone. Ja mikä ihmeen nörtti, se selviää aivan kohta.
Alun perin tämä juttu lähti siitä, että nörtit on niitä ihmisiä, joista kauhean usein sanotaan, että nörteillä ei ole elämää. Ja se elämä on nyt niin kuin elämä isolla eellä, että nörtit ei ryyppää, niin nörteillä ei ole elämää. Ja sit me jossain vaiheessa tultiin että no okei, jos meitä sanotaan nörteiksi, niin ollaan sit nörttejä, ollaan sit tosi irti elämästä. Mikä susta tekee nörtin? No, tähän voisi sanoa, että mä oon monella eri tavalla nörtti. Ja jos nörtit haluaa jakaa, voi jakaa tietokonenörtteihin ja semmoisiin nössönörtteihin ja tälleen. Mutta mä vietän tietokoneen ääressä suurimman osan vapaa-ajasta, niin en kuitenkaan kaikkea. Ja mulla on perjantai-iltaisin aika vaikea löytää tuolta kaupungilta. Kuinka kauan sä vietät tietokoneesi kanssa päivittäin? No se riippuu kyllä aika paljon päivästä. No se on suunnilleen vähintäänkin 3 tuntia päivässä, että se menee minimumille. Joskus voi mennä ihan tuolle 15 tunnin puolelle. Miltä se teille näyttää tää nuorten touhu? No semmoista niinku, olisi ollut kiva ehkä pienempänä tehdä itsekin. Ihan kiva juttu, mutta ahdasta. Oletko sä, Upi, muuten nörtti? Mä oon huomannut, että oot aika innokkaasti surffailemassa tuolla netissä. Kysy vielä, asunko säilytyslokerossa. Tuosta pudonneena ketään muutakaan kuin niitä nuoria, niitä kauheita, niitä nörttejä. Täällä on tapahtumassa tällä hetkellä järjestelyä sitä varten, että me päästään ihan kohta muuttamaan näihin lokeroihin. Siis täytyy muuttaa tänne rautatieaseman lokeroon. Mitä helvettiä te tuolla teette? No siis täällä on halvat vuokrat. Nämä on siis 10 markkaa päivä. Ja aiotte tuolla lokerikossa niin olla sitten suuren maailman yhteydessä internetin välityksellä? Itse asiassa me ollaan vaan toisimme yhteydessä tällä kertaa. Määrittele mulle nörtti. No esimerkiksi minä. Onko mitään muuta määritelmää siis? Niitä on, määritelmiä on varmaan 3 miljoonaa. Yksi on nynny, yksi on hikke, eli siis tämmöinen kouluintoilija. Sitten löytyy silmälasipäinen, finninaamainen. Se on hämmästyttävä, että nainen voi olla nörtti. Siis kuinka paljon täällä on? Mä luulin, että täällä on vaan kundeja. No jäsenistä on joku 1/6 naispuolisia, miiteiskään vähän enemmän. Onko nörtin vastakohta juntti? Ei, nörtin vastakohta on siis, no se on ihan yksinkertainen määritelmä. Nörtin vastakohta on se, joka ei ole nörtti. Eli jos joku sanoo tässä, että Maija on nörtti, niin se, joka on niin kuin ei Maija, niin se ei ole nörtti. Mitä mekin ajetaan, niin just se, että internet luo niin kuin kommunikaatiokanavan, jolloin ei tarvitse olla niin kuin viettämässä kaupungilla hengaamassa jossain puiston kulmalla. Niin, mutta ystävä hyvä, tämähän se on, että te ette enää tapaa ketään, kun te syötte pizzaa, juotte kokista ja näpytätte tai olette tietoverkon kautta. Te ette enää osaa ottaa ihmiseen jossain puiston kulmalla kontaktia. Eikö me osata? Oi, herra Jumala. Muutan käsityksiäni internetistä. Minkälaista oli elämäsi ennen kuin tutustuit internetiin, pääsit verkkoon? Sitä on vähän hankala sanoa, koska mä olin silloin niin nuori, 13 tai 14, oli muutenkin kauheanlaisia muutoksia elämässä. Mä esimerkiksi käytin pilottitakkia ja mustia bootseja ja mustia farkkoja. Mä olin muutenkin hirveä häiriönuori. Sitten mä ryhdyin kommunikoimaan ihmisten kanssa ja joudun keksimään jotain muuta. Mikä on ollut oikein huippuhetki, semmoinen, mikä on tuottanut eniten iloa, kun olet saanut yhteyden jonnekin? Se on tietysti ne yhteydet, kun pääsee keskustelemaan ton tyttöystävän kanssa, joka on tuolla sun takana varmaan. Kuinka paljon, monta tuntia sä oot koneen ääressä päivittäin? No se riippuu ihan päivästä. Olisiko keskimäärin 2 tuntia. Mutta joskus uutena vuotena mä oon esimerkiksi 12 tuntia putkeen netissä. Ja juttelet koko ajan? Joo. Koen suurta ahdistusta, kun mä pääsen internetistä johonkin osoitteeseen, sieltä menee polkuja ties minne. Niin mulle tulee, mä tunnen olevani viidakossa, josta ei pääse koskaan eroon. Ja tulee tämmönen, miten sanoisin, informaatiohyökyahdistus. Eikö sulle tule tämmöistä koskaan? No mä selailen satunnaisesti verkossa niin harvoin, ettei tuu, koska mä ahdistun myös ihan samalla tavalla. Se on, sieltä ei löydä mitään. Se olisi tärkeää, että koko ihmiskunta pystyisi kommunikoimaan keskenään, asuisit Filippiineillä tai Suomessa tai